Työturvallisuuskortti on Työturvallisuuskeskuksen hallinnoima tuote, jonka päätavoite on edistää työturvallisuustoimintaa yhteisillä työpaikoilla. Hyvän työturvallisuustoiminnan lähtökohtana on varmistaa, että jokainen pääsee työstä terveenä kotiin ja työkyky työpaikoilla säilyy. Vuosittain järjestetään 13 500 työturvallisuuskorttikoulutusta, joihin ottaa osaa yli 150 000 osallistujaa. Aikanaan tavoitteeksi laitettiin 20 000 koulutettua. Se on ainakin saavutettu monikymmenkertaisesti, koska meillä on tänä päivänä plakkarissa 1,35 miljoonaa suoritusta ja tällä hetkellä 800 000 voimassa olevaa työturvallisuuskorttia. Tavoitteena on saada työturvallisuuden peruskoulutus kaikille toimialoille ja poistaa päällekkäistä koulutusta. Tällä hetkellä korttikoulutuksen suurimmat hyödyntäjät ovat rakennusala, teollisuus ja kuljetusala. Viime vuosina korttikoulutus on otettu käyttöön laajemmin myös muilla aloilla, kuten sosiaali- ja terveyden toimialalla. Meillä täällä terveyskeskussairaalassa työturvallisuuden voisin tiivistää kolmeen asiaan. Fyysinen työturvallisuus on pitkälti työergonomiaa, laiteturvallisuutta, turvallisuuskävelyt, laitepassit, tilat ja ympäristö. Henkinen työturvallisuus on uhkatilanteiden ennakointia, työturvallisuushaipurien läpikäyntiä, niistä oppimista. Ja sitten on työprosessien vakiointi, jonka avulla perehdyttäminen ja työn tekeminen on helpompaa ja samanlaista. Siksi on tärkeää, että kaikilla on yhteneväiset tiedot ja taidot työturvallisuudesta. Työturvallisuuskorttikoulutus on 8 tunnin pituinen kurssi. Osallistuja saa työturvallisuuskortin, kun on suorittanut koulutuksen hyväksytysti. Kortti on henkilökohtainen ja se uusitaan 5 vuoden välein. Työturvallisuuskeskus kouluttaa kurssijohtajia, jotka järjestävät koulutuksia ympäri Suomen. Työturvallisuuskorttikoulutus voidaan järjestää yrityksen omana koulutuksena, tilauskoulutuksena tai yksittäiset henkilöt voivat osallistua avoimeen koulutukseen. Avoimeen koulutukseen hakeutuvan olisi hyvä etsiä omaan toimialaansa kohdentuva koulutus. Työturvallisuustoiminnan tavoitteena on varmistaa, että jokaisen terveys ja turvallisuus säilyy koko työuran ajan. Nolla tapaturmaa on kaikkien työpaikkojen yhteinen tavoite ja se vaatii niin työnantajalta kuin työntekijältäkin tekoja ja päätöksiä joka päivä. Monimuotoisissa työympäristöissä onkin tärkeää, että kaikilla on yhteinen käsitys työturvallisuuden tasosta ja siitä, miten tuo taso saavutetaan. Yhteisten käytäntöjen luominen onkin yksi korttikoulutuksen keskeisistä tavoitteista. Työturvallisuuskortti osoittaa työntekijän hallitsevan yhteisen työpaikan työturvallisuuden perusasiat siirryttäessä työtehtävästä tai työpaikasta toiseen. Näin perehdytystilanteessa pystytään keskittymään työpaikan omiin turvallisuuden erityispiirteisiin. Työstä aiheutuvia erilaisia vaara- ja kuormitustekijöitä tunnistamalla pystytään myös suojautumaan niiltä. Muuttuvat olosuhteet työpaikalla vaativat jatkuvaa havainnointia ja kykyä arvioida työtehtävää yhä uudelleen, jotta muodostuvat vaaratilanteet kyetään estämään. Työturvallisuuskorttikoulutuksessa käydään läpi työpaikkojen yhteisiä työturvallisuuden perusasioita sekä pyritään tunnistamaan kunkin osallistujan työpaikan erityisiä vaara- ja kuormitustekijöitä. Työturvallisuuskortti on meillä kaikilla kuljettajilla ja terminaalihenkilökunnalla kaikilla käytössä. Sehän just nimenomaan nostaa ihmisen tietoisuutta ja parantaa sitä kautta työturvallisuutta. Ja se on hyvää kertausta kaikille meidän yksilöille täällä. Jos ajatellaan työturvallisuuskortin suurimpia saavutuksia oppimisen kannalta, niin pitää palata sinne 80-90-luvun taitteeseen, jolloin ihmisiä jäi yhteisiltä työpaikoilta eläkkeelle saamatta koko työuransa aikana päivääkään työturvallisuuskoulutusta. Tänä päivänä yhteisillä työpaikoilla työskentelevät saa työturvallisuuskoulutusta ainakin sen yhden päivän. Eli oppimista on tapahtunut. Sekä ajattelussa että toiminnassa on tapahtunut muutos koko yhteisön osalta. Työturvallisuuskortin suosio on osoitus siitä tarpeesta, mikä työpaikoilla on alasta riippumatta. Työturvallisuustietouden lisääntymisen myötä vakavat ja kuolemaan johtaneet työtapaturmat ovat vähentyneet työpaikoilla. Työturvallisuuskortin kattavuus on herättänyt kiinnostusta myös ulkomailla. Yhteistyötä tehdäänkin ulkomaisten toimijoiden kanssa, jotta kortin vastaavuus pystytään ylläpitämään myös eri maiden välillä. Työturvallisuuskorttia kehitetään jatkuvasti vastaamaan muuttuvan työelämän tarpeita. Kehitystyön myötä kaikkien toimialojen on jatkossa entistä helpompi kiinnittää työturvallisuuskortti osaksi työturvallisuuden peruskoulutusta.